etuasiakas. Mitä hyötyä tästä on? Mitä hyötyä? Hyvänen aika, mitä hyötyä? No esimerkiksi sellaista hyötyä, että sulla riittää töitä, kun meillä riittää asiakkaita. Ja mitä paremmin me tunnetaan meidän asiakkaat, niin sitä paremmin me voidaan tarjota niille sellaisia pelejä, joista ne tykkää. Ja kun ne tykkää peleistä, niin ne tulee takaisin. Puhumattakaan siitä, että asiakas voi voittaa tonnin milloin tahansa ja saa muitakin etuja kahvikupeista Kalifornian matkapalkintoihin. Tämä on kuule sellainen kuuluisa win-win situation, josta luennoidaan jossain kauppakorkeakoulussa. Okei, mutta siis mä en ihan... No esimerkiksi tossa. Ei saa ryppyistä seteliä koneeseen. Mene nyt ja kerro sille, miten paljon helpompaa sillä olisi pelata kortilla ja voisi vielä hyvässä lykyssä voittaa tonnin onnenpotin päälle. Ja mene suoraan asiaan. Ei niitä kiinnosta sun kohteliaisuudet, vaan se, mitä ne tästä hyötyy. Siis ne, et sinä. Jahas, onko täällä rahaongelmia? Kyllä mulla rahaa on. Mut miten sun omat raha-asias on? Mun. Niin siis, en mä sitä tarkoittanut, kun sitä vaan siis, että jos te pelaisitte kortilla, niin pysyisi vähän paremmin hallinnassa toi rahan käyttö. Tai siis rahan laitto tonne. Tai siis tarkoitin, että jos pelaisitte kortilla, niin tulisi voitotkin sitten suoraan pankkitilille turvallisesti. Vihjat sä, että mä pelaan liikaa. Ei, en tietenkään, kun ei tästä nyt muutenkaan näytä tulevan yhtään mitään. Siis sitä yritin sanoa, että nyt jos liitytte RAY etuasiakkaaksi, niin voitte koska tahansa kortilla pelatessa voittaa esimerkiksi tämmöisen tonnin onnenpotin, ja se tulee sitten suoraan pankkitilille. Se raha, tai se potti, tai siis kaikki ne tulee sitten. No miksi sitä heti sanonut? En mä ehtinyt tossa. Mutta jos nyt menette kollegan kanssa tonne tiskille, niin hän sitten varmasti auttaa teitä täyttämään paperit. Siinä ei mene kuin hetki.